Rukoillaan. Kiitos taivaallinen Isä, että meillä on Jumalan sana annettu meille. Meille todella tiekartaksi meidän elämään ja myös rakennukseksi meidän sielulle, hengelle ja anna sanan tehdä työtä meissä ja siunaa tämäkin pieni sana, Herra rakas, että me sen kautta voisimme saada sielullemme niin kuin taivaallista hoitoa ja oikeastaan puhdistusta. Että Jumalan sana puhdistaa meitä ja meidän uskoamme ja vahvistaa meidän uskoamme. Jeesuksen nimessä, amen. Miten Raamattu alkaa? Alussa loi Jumala taivaan ja maan, sanoi Terttu. Näinhän se on. Siinä on kuusi sanaa. Jumala, alussa loi Jumala taivaan ja maan. Ja on tämmöinen sidesana, joten siihen jää viisi varsinaista sanaa. Hyvin merkittäviä sanoja, rakkaat ystävät. On ollut alku ja Jumala on luonut, siis tehnyt jotain valtavan suurta. Ensin hän teki taivaan ja sitten hän teki tämän maan, missä me asutaan. Psalmista sanoo psalmissa 8. Kun minä katselen sinun taivastasi, sinun sormiesi tekoa, kuuta ja tähtiä, jotka sinä olet luonut. Mikä on ihminen, että sinä häntä muistat, tai ihmislapsi, että pidät hänestä huolen? Mikä on todella pieni ihminen? Tapasi tästä tähtitieteilijä, hän sanoi, että hän niin paljon puhuttelee se, että kuin suuri Jumalan täytyy olla, kun hän on luonut tuon valtavan maailmankaikkeuden. Jumalan täytyy olla paljon suurempi kuin tuo koko maailmankaikkeus. Eikö niin? Sanokaa aamen. Näin se on, eli hän on valtavan suuri. Ja niin kuin tässä laulettiin, että taivas ja maa ylistää häntä, ja siitä aikaisemmin, että hän on kaikki valtias. Psalmissa 103:5, psalmista sanoo, kaiken mitä Herra tahtoo, hän tekee. Siis Jumala tekee kaiken mitä hän tahtoo. Hän on valtavan suuri Jumala. Ja Jobin kirjassa sanotaan sana kaikki valtias 28 kertaa. Koko vanhassa testamentissa tämä sana esiintyi 35 kertaa. Ajattelee, mitä Job joutuu kärsimään, niin silti hän katsoi aina, että Jumala on kaikki valtias. Ei hän syyttänyt saatana tai jotain muuta, vaan hän todella tiesi, että Jumalan kaikki valtias on sallinut sen, mitä on tapahtunut. Sen tähden hän väittelikin Jumalan kanssa. Ja sillä tavalla. Mutta todella Jumala sanoi jotain hyvin tärkeää sitten myöskin, kun hän oli luonut kaiken. Ja Jumala katsoi kaikkia, mitä oli tehnyt, mitä tehnyt oli, ja katsoi, se oli sangen hyvää. Sangen hyvää. Jumala ei tee mitään sekundaa, vaan hän tekee priimaa, ykkösluokkaa, kaikki on hyvää. Kunnes tuli synti ja syntiin lankemus. Sen ansiosta tai tähden on sairautta, kehitysvammaisuutta, geenivaurioita. Lopulta me ehkä kuolemmekin. Tämä johtuu synnistä. Ei siitä, että Jumala olisi tehnyt jotain huonoa. Hän teki ihan hyvää. Mutta kun synti tuli, niin se turmeli. Synti turmelee aina ja tuhoaa ihmisiä. Minkälainen Jumala meillä sitten on oikeasti? Ja mikä meidän on hyvä aina muistaa, mennään psalmin 103 ja otetaan muutama jae siitä. 8. jae. Laupias ja armahtavainen on Herra, pitkämielinen ja suuri armos. Jos ei hän olisi armollinen, niin ei meillä olisi paljon toivoystävät, mutta hän on sellainen isä, joka on laupias ja armahtavainen. Sitten mä hyppään yhden jaen yli. Ei hän tee meille syntiemme mukaan. Eikä kosta meille pahain tekojemme mukaan. Ei Jumala koko ajan ole siellä, että mitähän se nyt on tehnyt. Minä heti rankaisen, jos tehdään vääryyttä tai väärin. Ei Jumala ole sellainen. Ei hän siellä sitä rankaise, vaan hän todella on armollinen. Ja sitten hypätään jakkeeseen 13. Niin kuin isä armahtaa lapsiansa, niin Herrakin armahtaa pelkääväisiänsä. Tässä nyt tavataan, että isä-lapsisuhde meillä kaikilla on Jumalaan nähden.
Ja hän on hyvä isä ja turvallinen isä. Voimme luottaa häneen. Hänellä on kaikki valta taivaassa. Hänellä on, hän hallitsee. Vaikka maailma kuohuu ja myllertää, niin silti siellä on kaikki valtias, joka hallitsee. Ja edelleen jae 4, sillä hän tietää, minkä kaltaista tekoa me olemme. Hän muistaa meidät tomuksi. Jumala tietää, että me ollaan heikkoja ihmisiä. Joku on sanonut, että olet vain tomua. Mutta muista, että et ole ainoastaan vain tomua. Tämä on paradoksi. Ihmisen arvo, jos ajatellaan materiaalisesti, on 30 euroa. Siis jos me ajatellaan fyysisesti tätä, mitä alkuaine meissä on, niin se on 30 euroa noin. Ei me sen arvokkaampi olla. Mutta kun Jumala loi ihmisen, niin hän puhasi ihmiseen ja ihmisestä tuli elävä sielu. Moni luulee, että kun ihminen kuolee, niin kaikki loppuu siihen. Ei. Kaikkein paras tai pahin on edes siinä vaiheessa, kun ihminen kuolee. Joko hän siirtyy ylös sinne kirkkauteen, rakkauden valtakuntaan, missä Jeesus on, tai lähtee alas sinne pimeään yksin. Se on hyvin lohdutun näky. Sielu ei kuole kuolemassa, vaan jokaisen todella elämä jatkuu kuoleman jälkeen. Paras tai pahin on edessä. Ja Jumala teki jotain valtavaa. Hän ei halunnut, että ihminen jäisi yksin sinne pimeään, vaan hän halusi yhteyden takaisin ihmiseen, jota hän rakasti. Jumala loi kaiken rakkauden tähden ja hän lunasti meidät rakkautensa tähden. Ja hän lähetti ainokaisen poikansa tänne maailmaan. Meidän alttaritaulu täällä on ehkä kaikkein hienoin koko Pohjoismaissa tai ehkä koko maailmassa. Se kertoo siitä, mitä Jeesus on tehnyt. Hän on kuolemallaan Golgatan ristillä sovittanut meidän syntimme ja riisunut aseista kaikki hallitukset ja vallat. Tehnyt tyhjäksi perkeleen teot. Saatana luuli, että surmamalla Jeesuksen hän voittaisi, mutta päinvastoin tapahtui. Jeesus kuolemalla kuoleman kukisti. Hän todella teki sen. Ja Jesajan kirjassa sanotaan valtavat sanat tästä, minkä te hyvin muistatte ja tiedätte, mutta Jesaja 53, 5 kohta, 5 luku. Mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahaintekojemme tähden. No jätetään siihen. Runneltu meidän pahaintekojemme tähden. Eihän me osata muuta itsestämme tehdä kuin pahaa. Näin se valitettavasti vaan on. Me itsekäs luonto on sen laatu. Mutta mennäänpä sitten jakeeseen 12. Ei vaan 11. Otetaan se loppu vain siitä ajan voittamiseksi. Minun vanhurskas palvelijani vanhurskauttaa monet sälyttäen päällensä heidän pahat tekonsa. Siis Jeesus otti päällensä meidän pahat tekomme. Eikö se ole mahtavaa? Ja Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumista näin, 6.40. Olen tullut taivaasta, en tekemään omaa tahtoani, vaan hänen tahtonsa. Mikä isän tahto on? Että jokaisella, joka näkee pojan ja uskoo häneen, on iankaikkinen elämä. Ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Se on isän tahto. Me voidaan täällä uskoa hänen. Ja silloin me saamme myös nähdä hänet kerran kirkkaudessa. Ihminen, joka ei usko Jeesukseen, joutuu kerran seisomaan viimeisellä tuomiolla Jeesuksen edessä. Se on hyvin vakava asia, rakkaat ystävät. Siellä ei tuonelasta nousta muuta kuin tuomiolle ja sen jälkeen on lopullinen häviäminen siihen tulijärveen. Tätä hyvin vähän puhutaan kirkoissa valitettavasti. Kyllä meidän pitää olla raamattu ihmisiä ja uskoa, mitä raamattu on kirjoitettu. Armosta me olemme siis pelastetut, emme minkä kautta, emme itsemme, siis olemme uskon kautta pelastetut. Emme sen tähden, mitä me ollaan, itsemme kautta, emmekä tekojen kautta. Minkä tähden? Ettei kukaan kerskaisi. Jos
se on sen tähden, että me ollaan niin erinomaisia, hyviä, tai meidän tekoja, silloinhan me voitaisiin kerskata, että me pelastutaan sen tähden, kun me ollaan niin hyviä tyyppejä. Ei näin, vaan hän pelastaa meidät ainoastaan armosta, me olemme pelastetut. Näin se on. Ajattele Jeesusta, miten nöyrä hän oli, en omaa tahtoa, niin isän tahdon. Ei hän tullut omaa oppiansa opettamaan, vaan se, mitä Jumala oli opettanut hänelle. Ei hänellä ollut mitään omaa sanaa, vaan hän puhui se, mikä isä antoi hänen puhuttavaksi. Katsotaan Johannes 5:19. Siitä näette, miten tarkka tämä on tämä. Et ole ehkä huomannut tätä asiaa selvemmin, mutta nyt se tulkoon kirkastetuksi. 5:19. Niin Jeesus vastasi ja sanoi heille, totisesti, totisesti, minä sanon teille, poika ei voi itsestänsä mitään tehdä, vaan ainoastaan sen, minkä hän näkee isän tekevän. Sillä mitä isä tekee, sitä myös poika samoin tekee. Joosef oli rakentaja. Ja hän näki, miten Joosef rakensi taloja. Siitä Jeesus oppi rakentamisen. Mutta tässä Jeesus puhui taivaallisesta isästä, miten taivaallinen isä edelleen parantaa ihmisiä, pelastaa, vapauttaa ja niin edelleen. Siis Jeesus, vaikka hän oli Jumalan poika, hän ei voi itsestänsä mitään, hän ei voinut tehdä. Hän nöyryytti isän tahtoa. Ja hän sanoikin näin, isä, joka minussa asuu, tekee teot. No miten tämä meihin liittyy? No me tullaan siihen vähän myöhemmin. Tämä on Johannes 14:10. Edelleen tässä Johannes 5:36. Sillä ne teot, jotka isä on antanut minun täytettäväkseni, ne teot, jotka minä teen, todistavat minusta, että isä on minut lähettänyt. Siis Jeesus todella teki niitä tekoja, jotka oli valmistetut hänelle jo etukäteen. Jumala oli ne valmistanut hänelle. Ja ne osoitti myös, että hän on Jumalan poika, koska ne oli semmoisia tekoja, ettei niitä voinut kukaan tehdä. Hän herätti kuolleita, antoi sokeille näön, halvaantuneet lähti kävelemään. Hän tyynytti myrsky. Huomaatte, kun Jeesus meni aamulla aikaisin rukoilemaan isän yhteyteen rukoilemaan, jotta hän saisi nähdä, mitä isä on valmistanut hänelle. Hän oli yhteydessä, hyvin läheisessä yhteydessä isän kanssa. Se on meille malli ja esimerkki myöskin. Ja näin ollen, ja kun näin on, Johannes 14:11, hän sanoo näille, jotka sitten, kun Jeesus sanoo, että joka on nähnyt hänet, niin on nähnyt isän. Minkä tähden? Koska Jeesus oli isän kuva, hänen kirkkautensa säteily. Ja hän tuli niin kuin näyttämään, tämän näköinen isä on. Se on valtavaa. En mä tarvita isä ja poika olisi sillä tavalla yhdennäköiset, mutta mekin ollaan nyt, rakkaat ystävät, Jumalan poikia ja tyttäriä, Jumalan lapsia. Meissä asuu Jeesus. Samalla tavalla kuin Jeesuksessa asui isä, meissä asui Jeesus. Johannes 14:11. Uskokaa minua, että minä olen isässä ja että isä on minussa. Mutta jos ettei, niin uskokaa itse tekojen tähden. Ja nyt me luetaan sitten se seuraavat jakeet, jotka koskee sinua ja minua. Totisesti, totisesti, minä sanon teille, joka uskoo minun, myös hän on tekevä niitä tekoja, joita minä teen. Ja suurempiakin kuin ne ovat, hän on tekevä. Mutta nyt mennään aika rientää ja tuossa on juuri, että mitä hänen nimessään pyydetään. Se on hyvin tärkeä, mutta se on eri raamattutunnin aihe ja siihen me emme nyt mene. Mutta mitä Jeesus sitten sanoi opetuslapsille ja meille?
Nyt kun mä ajattelen tänä vuonna, me odotetaan suuria Jumalan tekoja. Sen tähden mä nyt puhun Jumalan teoista, että mä odotan nyt, että tänä vuonna taivaan akkunat aukeaa. Ja silloin te tulette näkemään todella valtavia asioita. Ne on niin ihmeellisiä asioita, Jumala tulee tekemään tässä lopun ajassa. Mutta mitä Jeesus sanoi, ilman minua te ette voi mitään tehdä. Ei me voida täälläkään tehdä mitään ihmeitä, eikä organisoida etukäteen niitä. Ne annetaan ylhäältä. Ihminen ei voi mitään ottaa, ellei hänen ylhäältä anneta. Ja teillä ei ole sen tähden te ette ano. Meidän pitää anoa ja pyytää ja odottaa Herralta. Meidän pitää myös olla yhteydessä hyvin läheisesti Herran Jeesukseen. Pysyä hänessä ja tämä on keskeistä. En enää elä minä, vaan Jeesus elää minussa. Jeesus asuu sinussa. Ja se voitelu, joka oli Jeesuksella. Jordan virralla hänet voideltiin. Sitä voitelua mekin tarvitaan, jotta me voitaisiin nähdä Jeesuksen tekoja. Ne voidaan nähdä ilmestyksessä tai hengessä tai tiedon sanoina rukouksessa. Miten Jumala niitä näyttää? Ja toki Jeesus teki paljon ihmeitä, joista on mainittu täältä. Kansa iloitsi kaikista niistä teoista, mitä hän teki. Ei niitä ole kirjoitettu edes tähän evankeliin. Niitä on niin paljon enemmän. Mutta mitä Jumala sanoo meille erään kirjoittajan kautta? Herra haluaa voittaa pimeyden vallat. Niiden kautta, jotka hän on tehnyt kuvakseen, eli sinut ja minut, jotka valitsevat rakkauden ja kuuliaisuuden Jumalaa kohtaan. Siis meidän kauttamme. Tästä tulee se Efesolaiskirjeen kohta just, että seurakunnan käyttä hän ilmoittaa tämän salaisuuden taivaan avaruuksissa oleviin henkivalloille ja voimiin. Jumala käyttää meitä siinä julistamisessa. Vaikka hän on kaikkivaltias, niin hän käyttää meitä. Eikö se ole ihmeellistä? Koska hän haluaa näyttää saatanalle, Jumalan vastustajalle, että on olemassa Jeesus-ihmisiä, jotka tekee hänen tahtonsa, jotka on uskollisia hänelle. Tästä se johtuu. Ja kuitenkin me ollaan heikkoja ihmisiä. Sinä ja minä ollaan monella tavalla heikkoja. Mutta mitä hän sanoo? Minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Näin kävi mullekin. Mä koin, että mä olen luuseri. En ikinä pääs taivaassa. Omin voimin. Aina lankean uudelleen ja uudelleen. Ja siihen tuli just Jumalan voima. Pyhän Hengen voima. Siihen kohtaan, mikä oli mun heikko kohta. Ja hän täytti mut pyhällä hengellä. Ja hän voi tehdä sun saman. Ja on ehkä tehnytkin jo siitä. Pyhä Henki siis tuli mun elämääni ja heikkouteni. Mun elämääni ja heikkouteni. Tuli Jumalan voima. Sitä me tarvitaan uskon ja rakkauden henki, jotta me voidaan nähdä oikein ja kuulla oikein. Minä kuuro sokea saan ihmeen kokea. Silloin me saadaan kulkea näissä ennalta valmistetuissa teoissa, jotka Jumala on sitten meille ennalta tehnyt. Efesolaiskirjassa puhutaan siitä, että ne teot on jo ennalta valmistettu, että me niissä vaeltaisimme näissä teoissa.